Ulla Tiilillä Kotuksesta puhumaan asiasta tunteet asiakasviestinnässä. Miten välttää loukkaava ja tyly kieli? Tämä on varmaan meille kaikille ihan hyvä kuunnella tarkasti. Tiilillä on suomen kielen dosentti ja erityisasiantuntija kotimaisten kielten keskuksessa. Ja hän on myös toiminut valtiovarainministeriön avoin hallintohankkeessa ja on Kotuksen edustajana avoimen hallinnon virkamiesverkostossa. Tämän lisäksi hän on Selko-keskuksen neuvottelukunnan varapuheenjohtaja. Ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos vielä edellisille puhujille. Musta tuntuu, että tästä tulee hyvä tämmöinen jatkumo. Mä voisin oikeastaan esitykseni ulkopuolelta ottaa Liisan esitykseen, sitoakseni oman esityksen Liisan esitykseen tämmöisen lainauksen Naukkarisen tutkimuksesta potilaiden itsemääräämisoikeuksista. Jotta potilas kykenee harkitsemaan, tekemään päätöksiä ja toimimaan, hän tarvitsee ymmärrettävää ja selkeää tietoa hoitoa koskevista asioista. Eli nyt liuutaan tähän kielen maailmaan. Minua on pyydetty puhumaan tunteista, mutta lähden ensin tässä esityksessäni vähän taustottamaan ylipäätään, ei ehkä, no, sekä tunteiden, mutta erityisesti kielen ja tekstien merkitystä sosiaali- ja terveydenhuollossa erityisesti, tai sitä kautta myös sosiaali- ja terveyspolitiikassa. Sitten mä katson vähän, mitä asiallisuudella ja epäasiallisuudella voidaan tarkoittaa, ja sitten katson käytännön kieliesimerkkejä. Mun esimerkit on yleisesti sosiaali- ja terveydenhuollosta, ei pelkästään vammaispalvelupuolelta, koska se problematiikka on oikeastaan riippumaton, useimmiten riippumaton siitä, että onko kysymyksessä vammaispalvelu vai ei. No, tästä taustoituksesta. Tuossa otsikossa on tunteet ja niiden yhteiskunnallinen vaikutus. Siitä kohtaa voisin oikeastaan sanoa sen verran, että meillä elää joku sellainen myytti rationaalisesta ihmisestä. Ja se on pitkälti myytti, kyllähän me tunteiden pohjalta. Oikeastaan etiikka ja moraali ja kaikki on lopulta hyvin läheisesti sidoksissa tunteisiin, että tunneolentoja ihmiset on. Ja miten tämä liittyy sitten sosiaali- ja terveydenhuollon palveluilla? Mä näytän tämmöisen ketjun, miten päästään tunteisiin ja kieleen. Lähden liikkeelle siitä, että oikeastaan eriarvoisuudesta ja sen purkamisen mekanismeista. Sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut on keskeisiä, ei toki ainoita, mutta ne on keskeisiä mekanismeja, kun puretaan eriarvoisuutta. No, mutta sitten, kun mennään käytännön maailmaan, niin me kaikki tiedämme, että sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita saa usein vain hakemalla. Nyt meillä on perustulokokeilu, joka onkin mielenkiintoinen meikäläisen näkökulmasta juuri siltä kannalta, että siitä sen on tarkoitus byrokratiaa myös vähentää. Siis sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja saa usein vain hakemalla. Mitä on hakeminen? Hakuprosessi on kommunikaatiota ja kielenkäyttöä. Eli tässä edellä Liisakin puhui tiedosta. Tieto on melkein aina tai useimmiten verbaalisessa, jollakin tavalla on verbaalisessa muodossa. Toki on sitten niitä numeromassoja, mutta se mitä tavalliselle asiakkaalle tulee niin ne on kielellisiä merkityskokonaisuuksia, erilaiset tietoon ja neuvontaan liittyvät kokonaisuudet. Eli hakuprosessissa etsitään tietoa, tehdään ja hankitaan tekstejä, täytetään lomakkeita, soitetaan puheluita. Se on kommunikaatiota, vuorovaikutusta, kielenkäyttöä sekä suullista että kirjallista. Ja tämä kommunikaatio ja kielenkäyttö on samalla myös merkittävä palvelujen hakemisen este. Ja tämä me tiedetään useista eri tutkimuksista vuosien varrella.
esimerkiksi nyt, jos katsotte leipäjonoa, niin ette näe pelkästään huono-osaisia, vaan näette ihmisiä, jotka ei voi osanneet tai jaksaneet hakea toimeentulotukea. Et siellä on 60% leipäjonon asiakkaista on niitä, jotka ei ole toimeentulon piirissä. Ja selitys on se, että se hakuprosessi on liian hankala ja mutkikas ja myös nöyryyttävä, eli leimautumisen pelko. Ja tämä on nyt se problematiikka, jossa tänään olen. Eli yhtenä palvelujen saamisen ja hakemisen esteenä on kielenkäyttö ja raskaat ja nöyryyttävät asiointikokemukset, siis tunnekokemukset. Se raskaus on tässä niin kuin vielä oma ilmiönsä, että kuinka mutkikkaita ne on. Asiakkaan pitää tietää, tai ihmisen pitää tietää, että millä tavalla vaikka hakee jotakin. Koko se, mä ajattelen sitä kommunikaatioprosessina, että millainen puheenvuoro minun täytyy käyttää suhteessa viranomaiseen. Että täytyykö minun, voinko vain soittaa, voinko käydä jossakin, täytyykö minun täyttää joku tietty lomake. Eli viranomainen säätelee sen asiakkaan puheenvuoron. Tällä tavalla mä ajattelen, että on kielenkäyttöä ja kommunikaatiota. Ja se on usein nöyryyttävää ja hankalaa. No nyt, kun olen tässä kielentutkijana puhumassa, mun täytyy usein muistuttaa siitä, että hallintolaissa on myös se asiallisuusvaatimus. Eli hallintolain 9. pykälässä kielenkäytölle asetetaan kolmenlaisia vaatimuksia. Siellä on asiallisuus, selkeys ja ymmärrettävyys. Ja näillä on kaikilla nähtävissä oma merkityksensä. Aika usein puhutaan vaan tuosta. Liisa ei vissiin juonut tästä. Ei se haittaa, mä käsi juonkin. Eli selkeys ja ymmärrettävyys nähdään aika usein synonyymeinä, mutta niille on nähtävissä eronsa. Voi ajatella, että selkeys liittyy nimensä mukaisesti esimerkiksi kirjallisten tekstien hahmotettavuuteen, näkemiseen ja hahmotettavuuteen. Sitten voisi puheessa ajatella, että se on puheessakin jonkinnäköinen niin kuin mumisiminen, ei olisi esimerkiksi selkeää. Ymmärrettävyyden olen ajatellut liittyvän mieleen ja oivaltamiseen. Näistä yksityiskohdista en tässä ehdi puhua tarkemmin, mutta olen kirjoittanut kielikelloon, että millä tavalla kielen yksityiskohdissa tämmöiset voi ottaa esille. Mutta sitten asiallisuus. Se liittyy sävyyn ja suhdetoimintaan. Ja kaikki nämä kolme on todellakin siellä hallintolaissa. Ja siinä mielessä hallintolaissa on hienosti otettu huomioon se, että kielessä on aina useita eri ulottuvuuksia, ei pelkästään informaation välittäminen. Tämä selkeyspuhehan on aikamoinen brändi, ja kun puhutaan virkakielestä, niin puhutaan melkein aina vain selkeästä kielestä, mutta se ei kata, se on liian suppea näkökulma. Se asiallisuus on siinä määrin jostain syystä paitsiossa, että se on unohdettu esimerkiksi kuntalaista, jossa kuitenkin sanotaan, ilmaistaan se pyrkimys noudattaa hallintolain kielenkäytön tätä 9 pykälää, ja silti siellä on vain selkeys ja ymmärrettävyys. Ja nyt myös tässä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen niissä lakiluonnoksista puuttuu asiallisuus. Saa nähdä, meneekö kotuksen kommentit perille, sitä tarvitaan. No, hallintolain esitöissä puhutaan tästä asiallisuudesta sen verran, että hallinnon asiakkaaseen ei tule kohdistaa loukkaavia tai väheksyviä sanontoja. Mitä kaikkea se sitten voi tarkoittaa, niin katsotaan sitä sitten tässä nyt sitten tarkemmin. Mitä on asiallisuus tarkkaan ottaen ja mitä toisaalta epäasiallisuus? No, mä ajattelen, että asiallisuus on kaikenlaista asenteisiin, vuorovaikutukseen ja suhdetoimintaan liittyvää, jota kielellä tehdään koko ajan. Aina kun viestimme, niin paitsi että välitämme informaatiota, myös
tapahtuu vuorovaikutusta ja erilaisia asioita ihmisten kesken. Siihen liittyy myös hyvä käytös ja kohteliaisuus, mutta mä korostan, että asiallisuus ei ole pelkästään sitä, että pannaanko sinne loppuun ystävällisesti tekstin loppuun ystävällisesti tervehtien tai kunnioittain, ja miten sinutellaanko vai teititelläänkö, että se on hyvin paljon kaikkea muuta. Se on huomioon ottamista, se on juuri tätä itsemääräämisoikeuden kunnioittamista. Sitten toisaalta se on myös tapauskohtaisuutta, se tarkoittaa sitä, että kielenkäyttötilannetta, esimerkiksi tekstiä arvioitaessa, jos näet pelkän tekstin, niin et voi siltä pohjalta ihan sanoa, että onko se, toteuttaako se tämän, että ihan hyvältä näyttävä ja selkeä ja ystävällinen teksti, jos se ei ole esimerkiksi vastaus ihmisen kysymykseen, niin silloin se on, ei täytä tätä tapauskohtaisuuden, ei ole toimiva eikä täytä sitä kriteeriä. Ja ikäryhmän mukaisuus, sitä mä haluan korostaa erityisesti, jos täällä on varmasti selkokielen käyttäjiä, eli selkokielellähän tarkoitetaan jotta yleiskielestäkin helpotettua kielimuotoa, joka on kohdistettu erilaisille erityisryhmille. Ja siinä korostetaan myös sitä, että helpotettu kieli ei tarkoita sitä, että kirjoitetaan niin kuin lapselle. Että se on eri asia. Että myös selkokielen tulee olla arvostavaa ja lukijansa arvostavaa ja ikäryhmän mukaista. No mitä sitten on... Tämä nyt on kuiva. Mitä sitten epäasiallisuus voisi tarkoittaa? Tässä mä sovellan ihan toisen tyyppistä tutkimusta. Aleksi Koski on Heikki Kuutin kanssa tutkinut vuosien varrella viranomaisille suunnattuja tietopyyntöjä ja niiden käsittelyä. Ja sieltä Aleksi Kosken vähän vanhemmasta tutkimuksesta löytyi sitten tämmöinen mielestäni mainio lista, jota olen usein käyttänyt. Mitä on epäasiallisuus? Esimerkiksi vihamielinen ja pensiä ote. Musta on hauska sanakin vielä. Kokemus siitä, että tiedonhankkijaa pidetään tyhmänä, yksinkertaisena tai ymmärtämättömänä. Perustelemattomuus. Eli nyt hallintolain vaativa päätösten perustelemisen vaatimus. Mä näkisin sen en pelkästään tiedollisena, vaan myös ihmisten kohteluun liittyvänä. Että perustelemattomuus on tekee mielivallan vaikutelmaa ja voi synnyttää herravihaa ja tämän tyyppistä. Passiivinen ja piittaamaton vaikutelma, hitaus ja niukkasanaisuus. Tämä on minusta myös semmoinen viranomaistoiminnasta aika tuttu juttu, että ihmiset, mä olen itse asiassa tehnyt väitöskirjan kuljetuspalvelupäätöksistä ja minulla oli siellä asiakkaiden hakemuksia ja päätöksiä ja sitten asiantuntijalausuntoja ja lääkärilausuntoja, niin siellä näkyy se hirmuinen ero, että kun ihmiset selittää vuolaasti ja pitkästi sitä omaa elämäntilannetta, niin sitten voi tulla hyvin niukka vastaus. Että tavallaan niin kuin tässä se on niin kuin, siinä on myös semmoista tunne, tai tehdään tietynlaista vuorovaikutusta. Tietysti vielä, niin kuin, jos on todella semmoinen lyhyt ja töykeä viesti siihen, että on niin kuin koko elämänsä purkanut paperille, niin se on aika semmoinen niin kuin kylmäävä vaikutelma. Ja sitten kokemus pompottelusta ja byrokraattisuudesta. Ja tämän haluan tuoda esille myös sillä tavalla, että vaikka en hirveästi ehdi enempää tätä käsitellä, että nyt ei ole kysymys pelkästään niistä sanoista tai virkkeistä tai lauseista, jotka on jonkun paperin pinnalla tai verkkotekstiruudulla, vaan koko kommunikaatioprosessista. Ja se liittyy myös just siihen, että miten niin kuin se pompottelun kokemus on, me näen sen kommunikatiivisena. Ja nämä on kaikki sellaisia, joista on oikeastaan niin kuin vuosikymmeniä raportoitu sosiaali- ja terveydenhuollon ongelmina, mutta jostain syystä ne aina vaan myös jatkuu. Näyttää siltä, että kehittämistoimenpiteitä ei ole suunnattu ihan oikein. No, asiallisuus korostuu joissakin tilanteissa. Eli nyt mennään yksityiskohtiin. Jos täällä on tekstityöläisiä, varmaan on.
melkein kaikki nykyään on niitä, niin nyt sitten semmoisia ehkä vinkkejä, että missä kannattaa olla tarkkana, mitkä on riskitilanteita. Erilaiset vaikeat kielelliset teot, pyynnöt ja kehotukset on sellaiset, jotka tavallaan ne uhkaa juuri sitä itsemääräämisoikeutta. Eli tässä asiallisuuden arvioinnissa niin voi miettiä sitä ihmisten tarvetta toisaalta tulla huomioiduksi, sitä osallisuuden kokemusta ja sitten toisaalta ihmisten tarvetta säilyttää itsemääräämisoikeutensa ihan ilman lakipykäliäkin, että tietyllä tavalla. Ja näiden kahden tarpeen välillä pitää tasapainotella, kun pyritään tämmöisiin sävyltään toimiviin teksteihin. Eli pyynnöt ja kehotukset, ikävät uutiset, hylkäävät päätökset, kieltävät vastaukset, tarjouksesta kieltäytymiset, hankalia on ongelmista raportoimisen tilanteet, esimerkiksi konfliktien tai erimielisyyden kirjaaminen vaikka jonnekin asiakaskertomuksiin. Sitten yleisesti semmoinen päävaivaa aiheuttava on kai yleensä se, että miten viitataan henkilöön, miten puhutaan ihmisistä joko itsestä kirjoittajana tai sitten vastaanottajana. Tässä nyt pystyn vain joitakin nopeita asioita siitä, tai lyhyesti sanomaan siitä. Ja tässä edelleen semmoinen, joka liittyy nyt Liisan esitykseen. Liisalla oli se lista niistä arkaluonteisista asioista, hän puhui niistä tietosuoja-asioista. Tämä on nyt enemmänkin tuollainen kulttuurinen, vaikeat puheenaiheet, tabut, raha, seksi, terveys, sairaus, erilaiset intiimit asiat. Mutta toki tähän sitten liittyy myös arkaluonteisten asioiden kirjaaminen, koska se on käytännön tasolla, se on sitten ihan tekstin rakentamisen asia, että miten niistä puhun. Noista arkaluonteista asioistahan esimerkiksi semmoinen hankaluus on, että joissakin niin kuin potilas- tai asiakasasiakirjoissa pitäisi esimerkiksi esittää arvioita, mutta täytyy välttää arvostelmia. Ja toki ne on eri asia, mutta hyvin helposti voivat sekaantua ja tulla siinä arjen työssä hankaluuksia, että kummastaan kysymys. Ja katsotaan sitten ihan tämmöisiä tekstiesimerkkejä, että minkälaiset on tyypillisiä esimerkiksi päätösasiakirjoissa joitakin tyyppejä, joita olen urani varrella niin kuin yleisesti nähnyt. Yksi hankala on tylyt käskyt, vaikkapa tämmöiset esitetään. Siis kuvauksen kaltainen käsky on aina tyly. Toimitatte jatkohakemuksenne kirjallisena toimeentulotukiryhmälle. Että varmaan kaikki tunnistaa tänne, että tämä on tyly. Että tälleen niin kuin hyvin autoritaarinen vanhempi vois, että sinä menet ulos. että selvästi niin kuin tekee konfliktia. Että tässä sitten niin kuin tulisi se puhuttelu, että joskus näitä käytetään sen takia, että ajatellaan, että imperatiivi, että käskymuoton muodon käyttäminen olisi jotenkin hankalampi juttu, mutta kyllä se on paikallaan silloin, kun se on sen lukijan etu toimia ja saada selkeät ohjeet. Mutta sitten tämmöinen, nämä absoluuttiset totuudet arvionvaraisista asioista, näistä joutuu puhumaan etuuspäätösten tekijöille. Tämä on vanha esimerkki, mutta toimii minusta aina hyvänä esimerkkinä. Tässä on yksi, tämä oli vakuutuslaitos, oli hylännyt autokoulun kustantamista koskevan kuntoutushakemuksenne. Teitä ei voida pitää sellaisena vaikeasti liikuntavammaisena, mitä autokoulun tukeminen kuntoutusvaroin edellyttää. Pystytte käyttämään yleisiä kulkuneuvoja. Nyt arvaatte, että se mihin tämä henkilö, joka tämän päätöksen sai, niin puuttui ja mistä hän pillastui, oli tuo viimeinen lause. Että hän oli muistaakseni lyhytkasvunen henkilö, joka oli selittänyt pitkästi sitä, että kuinka hän opettajan työssään joutuu, on vaikea kulkea julkisissa liikennevälineissä, raskaita kirjalaukkuja kantaa. Ja sitten sanotaan, että pystytte käyttämään yleisiä kulkuneuvoja. No, tämä on ihan pikku asia, miten tämän sävyn saa pikkasen paremmaksi, on se, että arviomme mukaan.
pystytte käyttämään, mutta jotain muutakin ehkä pitäisi vielä, että arviomme mukaan pystytte jollakin, no ehkä tässä on perusongelma, kun he ovat näin päätyneet tällaiseen ratkaisuun, mutta saatte varmaan tämän idean kiinni, että arvionvaraisista ominaisuuksista ei kannata heittää tämmöisiä absoluuttisia totuuksia. Että pieniä niin kuin kannattaa ilmaista, että ne todellakin on arvioita. Ja sitten tässä on hyvä esimerkki. Tämä on ihan niin kuin fraasistoa. Taitaa olla Helsingin kaupungin just näitä kuljetuspalveluihin liittyviä fraaseja, jotka mun mielestä tässä kohtaa toimi. En tiedä, onko enää voimassa, mutta se, että myös hylkäyksessä tultaisiin jollakin tavalla ihmistä vastaan. Eli tässä on tämmöinen muotoilu. Saatujen selvitysten perusteella teillä on toimintarajoite, joka aiheuttaa haittaa jonkin verran. Eli myönnetään, että kyllä on joku ongelma, mutta ei kuitenkaan siinä määrin, että. Sitten tulee se lain tulkinta, että missä määrin täyttää lain edellytykset. Ja tämä on mun mielestä tätä tämmöistä niin kuin ihmissuhdetyötä ja toimintaa, että ei ikään kuin viedä sitä hakijaa epätoivoon, että tässä ikään kuin ei nähtäisi, että hänellä on yhtään mitään. No sitten toisaalta haluaisin kiinnittää huomiota siihen, että kun kieltä käytetään ja mietitään muotoiluihin ratkaisuja, niin ei kannata tehdä mustia listoja, ei vältettäviä sanoja, ei sellaisia, että aina subjekti sinne ja aina sitä ja tätä. Et varsinkin tästä niin kuin suhdetoiminnasta ei ole mustavalkoisia ratkaisuja. Seuraava esimerkki kertoo siitä. Siinä on nyt ensin esimerkki lääkärin lausunnosta, jossa on vaikka tyypilliseen tapaan tämä tyypillinen lääkärilausuntomuotoilu. Dementian vuoksi ei muista bussien numeroita eikä missä jäädä pois bussista. Myös tutulta pysäkiltä eksyy helposti kohteeseen liikkuessaan. Artroosin vuoksi liikkuminen jonkin verran kankeata, lisäksi vaikeuttaa linja-autojen käyttöä. Tämä on nyt tyypillistä lausuntokieltä. No sitten kun se otettiin tässä mun esimerkkitapauksessa päätökseen, siis referoidaan lääkärilausuntoja, niin kirjoittaja oli, hänellä oli päässään varmaan sellainen ohje, että puhuttelu on kohteliasta, jolloin tästä tuli tämmöinen, että dementian vuoksi teillä on vaikeuksia muistaa bussien numeroita, ette osaa jäädä bussista oikealla pysäkillä pois, eksytte helposti kohteeseen mennessä. Samalla kirjoittajalla oli tämmöinen, että lääkärilausunnossa oli, että potilaalla on ylipainoa, hän istuu yleensä kotona. Sitten se oli muutettu, että teillä on ylipainoa ja istutte yleensä kotona. Tämä nyt semmoinen niin kuin karkea esimerkki siitä, että ei ole tämmöisiä niin kuin pakettiratkaisuja. Se, että puhuttelu on aika usein niin kuin ratkaisee monia sävyasioita, mutta ei aina. Ja sitten pieni esimerkki ehkä sinuttelun ja teitittelyn eroista. Tuossa edellä on teititelty kohteliaasti yritetty. No sitten tässä on Kelan uusituista teksteistä yksi esimerkki, joka mun mielestä on sävyltään hyvin toisenlainen, mutta samasta maailmasta. Toimintakykysi on heikentynyt sairastamasi Alzheimerin taudin johdosta ja tarvitset apua päivittäin muun muassa sen ja sen vaihtamisessa. Kaikki asiointi kodin ulkopuolella hoidetaan puolestasi. Mun mielestä tämä toimii. Täällä nyökytellään, ehkä mä vähän johdattelin, mutta tätä voi punnita kukin tykönänsä, mutta mä en tiedä johtuuko se nyt siitä, että kun on arka asia, niin sinuttelu, että jotenkin semmoinen vähän tulee lämpimämpi. Et sinuttelu ja teitittely, sinuttelussahan on kuitenkin se, että tullaan lähelle, että teitittely pitää, että jos on tämmöinen arka asia, niin ehkä tässä on tämä sinuttelu, teitittely. Toisaalta tuossa keskimmäisessä esimerkissä on myös se, että siinä on hyvin sellaista muodollista kohteeseen mennessä, niin että se kontrasti näiden käsiteltyjen asioiden välillä on aikamoinen. Mutta tämä nyt esimerkiksi siitä, että nämä on hienovaraisia asioita ja niissä ei kannata niin kuin tehdä sellaisia, että meillä aina puhutellaan tai meillä on aina aktiivi tai meillä on aina niin kuin
ei koskaan passiivi. No, tämä on iso asia, tämä miten ihminen nimetään ja luokitellaan, että tästä nyt en puhu, silti puhu enempää kuin yhden kalvon verran. Ja mä ajattelisin niin, että pitää kuulla, kun termejä esimerkiksi kehitellään, niin niiden ihmisten ääntä, jotka nimetään ja jotka luokitellaan, että niitä kokemuksia ei saa väheksyä ja pitää olla herkkänä. Ja tässä, mitä on luokitteleminen? Se on tätä, että ihminen sijoitetaan tällä tavalla, että asiakas on tuloton esimerkiksi, kun voisit sanoa myös, että asiakkaalla ei ole tuloja. Että on joku ihminen, jolla on vain joku. Täällä on puhuttu henkilöistä, joilla on vamma, tai vammaisista henkilöistä, ja mun mielestä pidän itse siitä paljon enemmän kuin siitä, että olisi aina vain puhuttaisiin vain sen vamman näkökulmasta. No, tämä on esimerkki, tämä seuraava toisenlaista kulttuuriympäristöstä. Jos olet eläkeläinen tai toimintarajoitteinen ja haluat seurustella muiden ihmisten kanssa, olet tervetullut tapaamispaikkoimme. Tämä on ruotsin suomalaisesta verkkotekstistä. Tämä on minusta mielenkiintoinen myös siitä, että sikäli se mun kollegan keräämä esimerkki. Ja siellä kuulemma, kun hän oli kouluttamassa, niin tässä ei nähty ongelmaa. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen, että sitten suomalaisessa, suomenkielisessä tai suomalaisessa ympäristössä, niin tämä aiheuttaa juuri sen reaktion, että tämä on jotenkin hassu ja sopimaton. Ja tästä kulttuurierosta, niin tämmöisiä pieniä asioita kuin possessiivisuffiksi, muistatte sen, tämä omistusliite. Et me ollaan jouduttu miettimään esimerkiksi, kun on toimeentulotuen fraaseja käyty läpi, että voiko sanoa, että joku maksut sairautesi hoitoon vai sairauden hoitoon. Jotkut kokee, että se possessiivisuffiksi tuo sen niin kuin liian lähelle. Tabuasiat täytyy pitää kaukana. Ja nämä on nyt tämmöisiä kulttuuriasioita, että nyt nähtävästi ruotsin suomalaisissa teksteissä tutkimuksen mukaan, niin tabuasiat tuodaan lähemmäs kuin suomen suomalaisilla, vaikka näillä pienillä suffikseilla. Tämä on Evelina Tolvanen on vastikaan väitellyt tämän tyyppisistä asioista. No, mutta sitten esimerkki Kelasta, jossa osana virkakielikampanjaa uudistettiin alle 16-vuotiaan vammaistuen tekstit. Ja siellä haluaisin tämän termityön ottaa esille, että siellä oli aiemmin toi ensimmäinen esimerkki on vanhasta tekstistä, eli tuen saaminen edellyttää, että sairaan tai vammaisen lapsen hoidosta, huolenpidosta ja kuntoutuksesta aiheutuu perheelle vähintään 6 kuukauden ajan tavanomaista suurempaa rasitusta ja sidonnaisuutta verrattuna vastaavan ikäiseen terveeseen lapseen. Ja mä olin siinä projektissa mukana, jossa näitä käytiin läpi ja kiinnitettiin huomiota siihen, että tuo rasitus ja sidonnaisuus on aivan kauhea termi ja osittain myös harhaanjohtava, koska sidonnaisuuksista ajatellaan jotain tämmöisiä niin kuin jääviyskysymyksiä, että taloudellisia sidonnaisuuksia. Ja nyt se muutettiin sitten näin, että vammaistukea voi saada lapsi, joka tarvitsee ikäistään enemmän hoitoa ja huolenpitoa, koska se oli se, mitä siinä oli kai ajettu takaa. Eli myöskään lakitekstin asiattomissa ilmauksissa ei tarvitse pysyä, jos ne tällä tavalla hallintolain 9 pykälää rikkoo. No sitten ihan muutama esimerkki siitä arjen työhön, että mitä teidän kannattaa välttää. Että kannattaa tunnistaa affektiivisen kielen piirteet. Nyt nämä esimerkit on yhdestä ProGradu-työstä, jossa tutkittiin kotihoidon kertomuksia, ongelmatilanteiden kirjaamista. Esimerkiksi korostus typografisin keinoin, isot kirjaimet, alleviivaus, lihavoinnit, huutomerkit, ei ammatti, tämmöisessä neutraalissa ammattitekstissä. Tai tämmöiset kuin vahvistavat ilmaukset erittäin hyvin, ei ollenkaan, ei useinkaan sovi tämmöisiin asiakas- tai potilasteksteihin, että ilma erittäin yhteistyöhaluton. Tai löytyi tämmöisiäkin, että kuvailevat ilmaukset, lääkkeet otti vetkutellen, hyi hyi. En tiedä, onko siinä puuro koskematta nenän alla.
No sitten toisaalta taas tämmöiset epäammattimaiset, mutta positiiviset. Puheterapiassa Matti on innostunut ja yritteliäs poika, kertoo kivasti, sujuu mukavasti. Nämäkin saattaisi ehkä olla semmoisia, että ne ei ole ihan neutraaleja, mutta toisaalta ne on kuitenkin positiivista ja luultavasti potilaasta tai omaisesta ok. Et näähän on, oikeusasiamies hän on ottanut kantaa, mistä se nyt, oliko se jonkun lakiasiantoiminnasta, mistä ne oli, missä oli tämmöinen ihastuttava ekonomitäti, muistatteko te tätä tapausta, sitä uutisoitiin. Eli näissä positiivisissakin pitää kyllä olla tarkkana, että jos ne on selvästi niin kuin epäolennaisia sen asian käsittelyn kannalta. No sitten toi viimeinen esimerkki, siitä mä liuun tämmöiseen niin kuin lausuntopuheeseen. Nämä on nyt puheterapiaesimerkkejä. Siitä mä puhun, niin kuin, että rakenteellinen sävyongelma tavallaan on se, kun puhutaan ongelmapuheesta. Te olette varmaan kaikki tätä asiaa joskus käsitellyt. Että on ongelmallista, kun on ihmisiä, joista tehdään hirveästi asiakirjoja. Ja kaikki ne asiakirjat on täynnä ongelmia. Ja nämä seuraa sitten koko elämää, nämä ongelmapuhe. Ja silloin ajatellaan, että olisi parempi kuin niihin mieluummin kirjoitettaisiin se asia positiivista näkökulmasta. Että Maija pystyy 3 sanan lauseisiin. Mutta mitä mä tarkoitan rakenteellisella sävyongelmalla? Sitä, että miten me ratkaistaan tämä asia, jos tämä lausunto tulee osaksi etuushakemusta, jossa ongelmia pitää korostaa, koska sitä etuutta saadaan nimenomaan niihin ongelmiin. Etuuden hakemisessa pitää korostaa niitä puutteita, muuten sitä etuutta ei saa. Et Maija pystyy tuottamaan vain erittäin lyhyitä lauseita. Mutta jollakin tavalla tämmöinen siis problematiikka on olemassa, ja mä nyt vaan heitän sen, että mieltäkää se jollakin tavalla. Että toisenlainen rakenteellinen konflikti on ehkä se, että kun asiakkaat ottaa tuntematta hallinnon systeemiä jonnekin virastoon yhteyttä ja esittää vaikka toivomuksen tai kysymyksen tai pyynnön, ja sitten he saa paperin, jossa puhutaan heidän vaatimuksistaan, joka on selvästi niin kuin aika vahva konfliktin ilmaus yleiskielessä. Tälle ei varmaan voi mitään tehdä, mutta ehkä tämäkin kannattaa mieltää, mikä on niin kuin virkamiestyön tai tämmöisen niin kuin, mikä on asiantuntijatyölle hyvin tavallista, mutta että asiakkaiden näkökulmasta se on aika häkellyttävää, että en mä mitään vaatinut, mä vaan kysyin. Ja sitten toinen näkökulma, paitsi tämä rakenteellinen, niin sitten tämä, että tekstit yhä useammin on riippuvaisia tietojärjestelmistä, missä ne kaikki tehdään. Ja oikeastaan olen sanonutkin, että kielenhuolto pitäisi aloittaa jo tietojärjestelmien hankintavaiheesta. Mutta useinhan tietojärjestelmät ei palvele hyvien ei kirjoittamista eikä hyvien tekstien tekemistä. Ja voi tulla tämän tyyppisiä. Tämä on vanha esimerkki, mutta ihan vaan niin kuin ilmiöstä esimerkkinä. Teille on maksettu aiheettomasti asumistukea sillä ja sillä ajalla. Liikamaksu on aiheutunut siitä, että asumistuen saaja on kuollut. Että ikään kuin puhutellaan vainajaa. Ja tämä johtuu siitä, teille varmaan on, moni ehkä käyttää näitä siis tietojärjestelmiin syötettyjä valmiita tekstipankkeja. Ja tämä johtuu juuri semmoista, että siellä on 2 valmista, niitä kutsutaan fraaseiksi. 2 valmista fraasia, toi ensimmäinen virke ja sitten se toinen, jotka ei ole yhteensopivia keskenään. Ja sitten ei ole ehkä pystytty tarkistamaan, että mikä on lopputulos. Kelan tekstit esimerkiksi, nehän tulostuu kokonaan toisella paikkakunnalla. Ja joissakin kunnissa on tilanne se, että ei nähdä kuin joku semmoinen koodimainen teksti, että ei nähdä kunnolla sitä, millaisia tekstejä on koottu niistä fraaseista, että ne on niin kuin työn tekemisen ja välineiden ongelmia. Sitten tämäkin on vanha, mä oon vaihtanut siihen uuden päivämäärän, mutta
myös tämmöinen niin kuin tietojärjestelmiin liittyvä absurd, niin kuin absurdius on epäasiallista. Tässä asiakas sai päätöksen, jossa luki ensin, että 7.1. alkaen teille on myönnetty korotettu vammaistuki, ja sitten 7.1. alkaen vammaistuken maksaminen on keskeytetty. Tämä on kaikki taas niin kuin liittyy tietoja niin kuin tähän fraasipohjaiseen kirjoittamiseen, mutta tämä kaikki niin kuin tekee viranomaisesta vastapuolena absurdin ja niin kuin, ei ainakaan kumppania, vaan jotakin ihan muuta. Tässä mä oon muuttanut on vielä isoiksi kirjaimiksi, koska ainakin Helsingissä oli pitkään, onko täällä Helsingistä kuka tietää, mikä se tietojärjestelmätilanne tällä hetkellä on. Pitkään oli niin, että tämä huutamisen vaikutelma johtui siitä, että tietojärjestelmä, se asiakastietojärjestelmä ei tuottanut muuta kuin näitä pölkkykirjaimia. Ja sehän on niin kuin vaikutelma huutamisesta. Lisäksi se on sen epäselvä myös, siihen, vaikka selkokielen näkökulmasta. Onko loppu jo vai? Aha. No vielä yksi yhteenveto. Eli jos haluat välttää tylyä loukkaavaa kieltä, niin ensinnäkin tunnista tämän tavoitteen suorastaan, sanoisin, sosiaali- ja terveyspoliittinen merkitys. Huomaa kielen käytön ja myös näiden sävyasioiden moniulotteisuus, laajuus ja hienovireisyys. Ei mitään sellaisia, että käytämme aina aktiivia. Passiiviakin tarvitaan. Usko omaa kielitajuusi, mutta tunnista työn näkökulma. Tunnista oma asiantuntemus ylipäätään. Ja sitten toisaalta huomaa vakiintuneet käytännöt ja tekniikan sanelemat ratkaisut. Että jos kielenkäyttöä parannetaan, niin se ei ole pelkästään yksilön varassa, se ei ole pelkästään lainsäädön varassa, vaan tarvitaan se työn tekemisen ja niiden prosessien yhteinen näkökulma. Ja sitten toisaalta se, että asiallisuuden ei aina tarvitse tulla sydämestä, et sillä lailla, että kaikki on aina niin kuin ylitsevuotavan, niin kuin rakastavia työssään. Se voi olla myös rutiini. Mä lopetan tämän yhteen siteeraukseen. Marja-Terttu Tiainen tutki keskeytettyjä terveydenhuollon palveluita, ja sieltä hänellä on yhteenvetona tämmöinen. Onnistunut palvelukokemus syntyy hyvien käytöstapojen mukaista asiallisesta, kohteliasta ja ystävällisestä asiakaspalvelusta sekä vuorovaikutuksesta, jossa asiakas kokee osallisuutta ja tuntee, että häneen ja hänen asiansa suhtaudutaan vakavasti. Kiitos. Kiitos todella paljon. Tämä oli tosi, tosi hyvä puheenvuoro meille kaikille. Varmaan jokainen saa tästä jotain kotiin vietäväksi asiakaspalvelutilanteisiin tai kirjoittamiseen ja ylipäätänsä vuorovaikutukseen. Otetaan mahdollisesti yksi tai kaksi pikaista kysymystä, jos on vielä kommenttia. Kahville mennään. Joo. Yksi ei kovin pieni kysymys, mutta joka tapauksessa viesti seinältä. Miten, hetkinen, itse asiassa kommentteja tuli aika paljon. Löydän täältä sen. Täällä, anteeksi. Eli miten kuulet ja tulkitset keskustelun kustannuksista ja säästövaateista, kun puhutaan perusoikeuksista ja osallisuutta mahdollistavista palveluista? No, nyt kysytään, miten minä kuulen. Minä kuulen tämän keskustelun sellaisena, että esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksesta niin kuin tekstityötä ei ole pantu merkille ollenkaan. Me tehtiin työpaikallani myös lausunto niistä lakiluonnoksista, ja mä laskin, että järjestämislakiluonnoksessa on yli 40 nimeltä mainittua tekstiä ja sitten kymmenittäin vaatimuksia, jotka käytännössä on tekstityötä. Ja minusta olisi mielenkiintoista tietää, että ymmärretäänkö sitä, että ne syö valtavan määrän resursseja. Että on toisaalta niin kuin tämmöinen, niin kuin Jyrki Pinoma otti esille, että viranomaistyön näkökulman kustannuksissa, että se on valtava kustannuserä. Että ajatellaanko jossakin päättäjätasolla, että jos puhutaan vaikka tarveharkinnasta, että nyt joku viranomainen kävelee käytävällä ja harkitsee.
Et ymmärretäänkö, mikä kaikki viittaa niin kuin semmoisiin prosesseihin, jotka viranomaistyössä on aina asiakirjaprosesseja. Ja asiakirjaprosesseja on aina vielä tämmöistä niin kuin monivaiheisia, kollektiivisia, hierarkkisia, jotka niin kuin työllistää legion ihmisiä. Se on se. Ja sitten vielä tämä palvelunäkökulma ja kustannusnäkökulma siinä samalla, että esimerkiksi Valtiokonttorissa uudistettiin nyt, ne oli pelkästään työtapaturmaan liittyviä tekstejä, niin siitä muutoksenhaku on jo alkuvaiheessa vähentynyt 30%. Ja mä oon kuullut, että esimerkiksi Helsingissä niin yksilöhuollon muutoksenhaku johtuisi pääosin siitä, että ihmiset ei ole ymmärtänyt niiden päätösten sisältöä, että vasta siinä valitusprosessissa saa semmoisen asian, jonka ymmärtää, että tässä mä hakisin ne säästöt. Tämä on niin kuin se musta, joo. Mutta sitten se asiakaspuoli on juuri tämä, että jos ymmärrettäisiin, että tämä kommunikatiivinen asia on näin valtava, ja siitä on saatu tietoa jo 30 vuotta ainakin tutkimukset on kertonut samaa asiaa, että nämä on niin kuin asiakkaiden kannalta ongelma, mutta kehittämistyötä ei koskaan suunneta niin kuin väkevästi siihen. No niin, kiitoksia ja pidetään nyt 20 minuutin kahvitauko.